Löydätkö hirviön? Pieni tyttö on hyvin peloissaan, koska epäilee, että hänen huoneessaan on hirviö. Äiti ei usko sitä, mutta todellisuudessa siellä on hirviö. Tämä on erittäin vaikea haaste. Sinun täytyy tarkkailla hyvin löytääksesi hirviön. Yli 80% osallistujista ei pysty löytämään vastausta ennen ajan loppumista. Jos sinulla on vastaus, kirjoita se kommentteihin. Aloitan ajastimen. Aikasi on loppumassa. Aika on loppunut. Ei, se ei ole kirjahyllyssä, vaan suoraan tytön sängyn alla. Voit löytää sen kirkkaiden silmien ansiosta. Onnittelut, jos löysit vastauksen. Onko teillä muita vastauksia?